Gefun Ensemble on helsinkiläinen nykymusiikkiyhtiö, joka soittaa elektroakustista musiikkia, mikä tarkoittaa sitä, että akustisien soittimien kanssa on elektronisia ääniä mukana. Ja me lähtökohtaisesti toimitaan klassisen nykymusiikin parissa, mutta tehdään myös paljon yhteistyötä erilaisten elektronisen musiikin ala- ja ylägenrejen kanssa. Ja tässähän projektissa on 3 eri säveltäjää. Tässä on Tapani Rinne, Tuomas Norvio ja minä projekti. Ja meillä on kaikilla hyvin erilaiset taustat tekijöinä. Ja se millä tavalla tämä niin kuin musiikillinen kokonaisuus tähän tehdään, niin me ei pyritä niin kuin yhdistämään sitä meidän musiikillisia taustoja, vaan me pyritään pitää niin kuin aika niin kuin moninaisena se musiikillinen materiaali. Että siellä voi olla hyvinkin karua tilannetta, taikka sitten hyvin kaunista ambient-henkistä musiikkia. Ja me nimenomaan haluttiin tehdä semmoinen surrealistisesti kulkeva musiikkitarina, jolla ei niin kuin suoranaisesti siinä ole mitään isompaa linjaa. Ja samalla tavalla se mitä ne sirkustaiteilijat, artistit tekee lavalla, niin miten se musiikki suhtautuu siihen tekemiseen, niin se on joskus se musiikki on niin kuin yhdessä sen tekemisen kanssa ja joskus se on hyvinkin kaukana siitä, että ei niin kuin pyritä koko aikaa niin kuin kuvallistamaan tai säestämään asioita, vaan ne, on niin kuin, ne saattaa olla hyvinkin erillisiä tarinoita, se mitä lavalla tapahtuu ja se mitä musiikissa tapahtuu, mutta joskus ne kohtaa ja tilanteesta syntyy selkeä duo ja joskus ollaan kaukana.